Hyvä naiset ja herrat, tervetuloa Kolumbiaan! Tämä on yksi valtava teatteri, 141 000 neliökilometriä sulinaustalla, jossa ihmiset tanssivat salsa ja kumbiaa, laulavat vallenattoa, rakastavat teatteria, paraateja ja puujalkoja, kuuntelevat klassista musiikkia ja järjestävät mahtavia juhlia. Tämä on iloinen ja intohimoinen maa, jossa monet kulttuurit tiivistuvat maan sieluksi. Olet varmasti yllättynyt, kun kerrot, että täällä järjestetään maailman suurimmat teatterifestivaali. Festivaaleilla on yli 800 esitystä, yli 270 osallistuvaa yritystä ja lähes 3 miljoonaa osallistujaa. Barranquillasta karnevaali on odotettu ja intohimoisen juhlamaassa. Karnevaali on täynnä musiikkia, paikallisia tanssiryhmiä ja loistokkaita pukkuja. Klassisen musiikin festivaali meren rannalla esitettynä takaa täydellisen nautinnon. Koko kaupunki peityy keväällä kukkalaistoon kukkakarnevaalien aikana. Vallenattoa festivaali kruunaa kuninkaan harmonikan tahdissa. Ja sitten Rockipuistoon, jossa järjestetään Etelä-Amerikan suurimmat ulkoilma-rock-festivaalit. Sinne on kaikilla vapaa pääsy. Kolumbiassa on niin paljon nähtävää ja koettavaa, että sinne on pakko päästä.